Täällä minä olen Öringesjöllä kalassa. Det här heter Öringesjö och jag är här och fiskar. Finns massor med fisk. Där. Men jag får ingenting. Ska vi se vad de gör. Titta hur mycket det finns fisk. Jag visar. Men jag får ingenting. Men då. Nu byter jag sjö till Alpysjön. Tämmöinen auto täällä on. Han har gått ut i sjön och skulle ta några prover. Vattenprover och bottenprover och allt möjligt. Det är bra. Det här är Öringesjö och det var jättemycket fisk där, men jag fick ingenting. Men nu bytte jag sjö till Alby. Man skulle ha kanske haft båt. Vet inte. No niin, nyt on tultu Alpysjölle. Ja tuota niin, katsotaan mitä ne täältä saa. Tässä pitää ottaa rauhallisesti. Tässä on viimeksi aika liuhukasta. Tämä on oleva aika laho tämä. Aika laho, joo. Nehän jo kommitil Abysjön. Andra sidan håller hon på. Tää uppåt. Och titta hur mycket fisk det finns här också. Fyllt med fisk. Men ingenting får jag upp. Helt stilla. Men naturen är fin och det blåser bara lite. Här var det en gädda som en fisk. Titta, där är en död fisk. Vad är det för fisk? Jag vet inte. Men den är död. Varför dör de? Thank you.
se se jarru siinä. Tää on se jasus. Pituus 270. Tällähän minä siikaa viime vuonna, ei kun tänä vuonna minä. No, mikäs nyt kivahti alas? Aha, tuo. Kato. Sillä, että mä nakkaan tämän tuonne. Otetaanpa se hauki pois siitä sitten tänne. Tällä ujutetaan siitä se hauki mulle tänne. No niin, minä olen täällä Aalpysöllä ja lähden nyt täältäkin pois, kun ei tältäkään tullut kala. Oli siellä mahdoton kala tuolla. Näkyy tuossa särmissä, kun mulla oli se. Aurinko paistaa ja siinä on mun kalavehkeet ja tässä on taivaan isän antama auto meille. Nyt me ollaan juomaan siitä kupin kaffeeta ja tähän sopii hyvin Terttu rullatuoli ja rullattorit ja kaikki. Ja sitten kun tuo potkaisee tuon väliseinän pois, niin saa vaikka nukkua. No niin, nyt aletaan kaffeella ja mennään Tyyrsö Flatteni seuraavaksi. No niin, ihan vikomitti Tyyrsö Flatteni. Här skiner solen också, men det blåser kallt. Här är alla båtar kvar. Får vi se om man får någon fisk här. Det verkar inte så. Silakka. Tämän minä otan. Se tuota niin muuten pääsi sieltä pohjassa.
silakkahan siellä tuli. Silakan minä otan, kun se voi syödä ilman ruutia. Sitten toinen. Jag har fått en fisk. Men nu tänkte jag släppa honom ut i naturen igen. Yhden kalan olen saanut tommosen sun salakki. Mutta nyt minä sen päästän takaisin tuonne järveen ja tuletpas tänne, niin päästetään sinut takaisin tuonne luontoa uimaan. Noin, sinne meni. Ja nyt minä lähden kotiin. Kello on 12:30 ja se riitti. No niin, nyt juodaan vielä kuppi kahvia ja syödään pullat pois, kun siellä on vaimo tehnyt uusia pullia. On kaunis maisema. Tässä on kuin grillan takia, jos haluaa. Siellä on tuo grilli ritilläkin. Ei ole kukaan sitä varastanutkaan. No niin, nyt. Juodaan kuppi kahvia ja sitten lähdetään kotiin. Kello on jotakin